Et sä voi olla täällä, sun henki on vaarassa! Häh? Mä oon sankari. Tää on mitä mä teen. Tuu mun reppuselkään, mä vien sut pois tätä turvaan! Miks? Mä tulen nyt vaan! Tuu mun reppuselkään! Kyllä! Ei oo mitään pilaa, sun henki on vaarassa! Tuu nyt mun reppuselkään! Tule nyt! Lähtää! Mun jalka! Mitä mä... Auta nyt, hyvä mies! Mutta... Missä sun perusjärki on? Ai jumala! Eutranta! Auta sankari! Joo, on! Hei! Tässä on Marko Altimilta teille. Tänään olen teille tullut puhumaan uudesta sensaatiotuotteestamme. Tulevaisuudessa. Altimilla olemme tehneet takaisin uuden maailmaa mullistavan näppäimistövekottimen, jossa on jopa huikea 2 megaa. Muistakaa kuitenkin aina, että Altimin karvalakkimiehet ovat aina palveluksessanne.